niin. Tämä Oinaan koulu on perustettu 1914, ollut pitäjässä toinen koulu. Särkikankaalla ollut ensimmäinen, ja tämä on sitten tätä Jokivarren asukkaita palvellut silloin 1914 alkaen. Tässä on käynyt paljon koululaisia ja ollut pitkiä koulumatkoja, kulkeneet kotua ja sillä lailla. Ja tässä on ollut sitten opettajana yleensä pariskunta, ja se nainen on opettanut alakoululaisia ja sitten miesopettaja on ollut veisto-opettajana ynnä muuta, niin se on opettanut yläkoululaisia. Ja samoin heillä on ollut täällä varattu navetta, jossa on ollut lehmiä, ja sitten oma metsäpalsta ja niittypalsta, mistä on heinät saatu. Ja tässä koulun ympärillä on pari hehtaaria melkein peltomaata. Ja ne on viljelleet sitten sitä maata opettajat, ja samoin on oppilaat ottaneet syksyllä sitten perunat maasta. No niin, tässä on viimeksi pietty koulua, tai koulu on loppunut 1966 vuonna. Oppilaat väheni tästä kylästä ja siirrettiin Kalankiaisen koululle. Tässä koululla oli minunkin aikana useampi opettaja kävi, että tässä olen 6 vuotta käynyt koululla sitten. Että Toiviainen, kun asui toisella puolen jokia ja oli semmoisia rospuuttoaikoja syksyllä ja talvella, taikka keväällä, niin hän ei päässyt sitten joesta yli tänne sitten. Hän oli erikoinen opettaja, hän tuli tuonne rannalle semmoisen valkean lapun kanssa ja heilutti sitä. Se tarkoitti, että on vapaa päivä meille. Me lähdettiin kotiin silloin. Ja sitten Räsäsen Ahti oli tässä toisen ja hänellä oli sitten, muistan, että Anglia opettaja. Auto oli ja sitä sitten piti saada pakkasella käyntiin, kun siinä ei ollut mitään logilämmitystä, niin pukattiin tuossa pihalla ja tuonne rantahan päin aina ja välitunnit sitä yritettiin, ja mutta ei me saatu käyntiin sitä. Että siinä niin kuin samalla tuli tuo voimistelutunti piettyä sitten sille päivälle. Koulussa saatiin lämmin ruoka ja sitten itse piti tuoda maidon ja tai mehut ja leivät sitten. Ja eihän siihen aikaan ollut muovipulloja eikä tämmöisiä. Se oli lasipullo, missä oli se maito matkassa. Ja monesti kun se sitten tuolla kolahti johonkin pyörähän tai johonkin, ja se oli pullo särkynyt ja kirjat oli maidossa sitten. Niitä kuivateltiin monta päivää, että saatiin, mutta kyllä niihin jäi semmoisen maidon haju niihin kirjoihin, mutta tieto ei sitä hävennyt ja meni varmaan kaikille päähänkin.